Tuohan on pelimielinen. Toimisto ja karjalainen ovat tehneet läheistä yhteistyötä edellisessä hallituksessa. Ilman asetelma on kuitenkin kiinnittänyt viestin välein. Toimisto ja karjalainen päävastustaja on valtina hyvän neuvostosuhteen ja heikkoutena hallituksessa. Thank you.
Koivisto on nyt kansanedustajana enemmän. Hänen puolisonsa vetäytyy Suomen pankkiin. Kaikki tietävät, että Mauno Koivisto menee pankkiinsa kasvamaan korkoa, eli valmistautumaan korkeampiin tehtäviin.